Perinteisen hiihto on itse asiassa muuttunut aika paljon viime vuosina, kun markkinoille on tullut karvasuksia. Mitä ihmettä sitten käytännössä tarkoittaa? No sitäpä se tarkoittaa, että tässä pitoalueella, eli tässä voidepesän kohdalla on tämmönen mohair-karva, joka on vähän niin kuin kissan karva. Eli toiseen suuntaan silloin, kun sä luistatat suksea, niin se luistaa hyvin. Ja sitten taas kun sä lähdet potkasemaan ja haluat pitoa siihen sukseen, niin silloin se nappaa vastakarvaan siihen lumeen kiinni ja pitää tosi hyvin kaikilla olosuhteilla. Helppo käyttöinen, sitä ei tarvitse voidella mitenkään. Jos se alkaa kerätä vähän likaa, esimerkiksi etelän näillä roskakeleillä, niin sen saa voiteenpoistoaineella näppärästi putsattua. Ja sitten kun sen kilometrit on tullut täyteen, sanotaan useamman 1000 kilometrin hiidon jälkeen, niin sen saa itse asiassa vaihdettua ja uusi karva tilalle. Tärkeintä tämän suksen valinnassa on kuitenkin se, että se on just sun painolle ja hiihtotaidolle sopiva. Eli jos se on liian löysä, niin se pikkusen nappaa se karva täältä edestä kiinni ja vie luistoa. Ja jos taas se on liian jäykkä sulle, niin silloin sillä pitää vähän ponkia ja sä et saa sitä kunnolla pitämään. Mutta super helppoa, ei muuta kuin töistä tuut, niin sukset kainaloa ja saman tien ladulle ei tarvitse miettiä niitä liistereitä ja likaisia sormia enää sen jälkeen.